Oikein paljon tervetuloa tämän viikon Snowcross-viikolle ja tuhannesti taas kerran kiitoksia teille kaikille, ketkä jaksatte seurata, kommentoida, katsoa, kuunnella, tehdä kaikkea. Tämä on ollut aivan mahtava kausi jo tähän mennessä tehdä tätä podcastia, niin kiitos vielä kerran. Ja jos haluat tukea kanavan toimintaa, niin tekstiilimyynti.fi, sieltä löytyy Snowcross Season tuotteita, vaatteita ja muuta mukavaa, niin käykää sieltä tilaamassa vähän pukineita itsellenne, ja Season 5, eli Season ja numero 5, niin sillä saa 5 pinnaa sitten alennusta, ja eiköhän me tähän kohta tehdä joku pikku kampanjakin. Tällä viikolla käsitellään ihan puhtaasti nyt tietenkin Snowcrossin MM-kilpailuja, kun ne täällä Joensuussa käytiin, ja itsekin sain olla siellä koko viikonlopun vähän katsomossakin pyörähtämässä ja katsomassa, että miltä se homma nyt sitten tolleen katsomo tunnelmaltaan näyttää, ja kyllähän se hyvältä näytti katsomusta ainakin, jos ei muuta. Perjantaina oli vähän nihkeästi porukkaa, mutta sellaista se on, kun talviloma alkaa. Ennen kuin mennään itse finaaliin ja lopputuloksiin, niin vähän käydään tuossa kyllä perjantaina aika-ajoja läpi. Sillä oli aika mielenkiintoisia tilanteita, ja totta kai pitää tässä vaiheessa sanoa, että Elias Ishoilikin saapui aika nopealla varoitusajalla tänne Joensuuhun, ja kuullaan myöhemmin nyt sitten tämäkin tarina, että miten hän nyt sitten päätyi yhtäkkiä niinkin nopealla varoitusajalla tänne Joensuuhun, mutta kuitenkin. Ja perjantaina ensimmäiset ajot veivattiin, ja se nähtiin todella väkevää suomalaisajamista, ja Topi Rinteellä ehkä varmaan melkein koko päivän nopein kierrosaika 44.258, mikä on kyllä niin kuin 15-16-vuotiaalta kaverilta niin ihan uskomaton veto. Ja totta kai siellä myöskin Pihla ja Akilla hyviä vetoja, Mika Lammilla todella hyvän näköisiä vetoja. Myöhemmin saadaan myöskin vähän Mika Lammin haastattelua ennen toista finaalia. Ja suuria hyppyjä, aika tekninen tietyllä tavallaan oli tuo rata. Joillekin se maistui, joillekin se ei maistunut samalla tavalla. Muun muassa Jesse Kirchmeier tuolta Jenkeistä, niin koki vähän teknisiä vaikeuksia, joutui hakemaan sitten ihan finaalipaikkaa niin kuin Last Chance ja muiden kautta. No, sai sieltä voiton itselleen, eli se nyt oli sitten sillä varmistettu. Ja sitten jos katsotaan naisten luokkaa, niin Saaka Forsselle sinne pohjat ja hyvät lähtöpaikat sitten lauantain finaaliin. Ja lauantaina ajettiin myöskin totta kai EM-t, niin kuin myös perjantaina, ja lähdetään tähän kärkeen kuuntelemaan kuitenkin vielä, että miltä nyt sitten Elias Ishoilin tuo tarina tänne Joensuuhun vaikutti, näytti, kerkesin nopeasti Eliasta haastatella, niin lähdetään katsomaan ja kuuntelemaan Eliaksen tunnelmat ennen lauantain finaaleja. Elias Isol, first of all, welcome to Finland. And it was a little bit short notice to coming to Finland. For sure, yeah, thank you. And it was a really fast decision. After I broke my thumb, the Norwegian Federation asked me if they should sign me up. I'm like, if you guys have extra space, for sure, but I don't think I'm gonna make it. But I took the pins on Monday and then kind of got a little bit interest in it. I don't know if it should ride yet, but I tried on Tuesday, didn't feel good, and then I knew it still a couple days. So I tried Wednesday morning in American time and felt a little bit better. I'm like, I have 2 more days until I'm here, so took the decision, booked flight. We went home to the shower and just packed up our stuff with the mechanics and we left to the airport, flew here, and here we are. So what do you think about the track here in Joensuu? It's actually a really good track. It's awesome. I'm not used to it because we have so much short tracks in US and it's so many riders all day when we're there. It starts in the morning at 7-8 o'clock and it's riding all the way until the night, and we race at night, so it's so powdery and slushy, and this is more like
hard packed and it's just sitting there, so it freezes a little bit together. So it's way more. I feel it's way more challenging in one way. So it's fun, and without the studs and everything, you kind of need to be a little bit off, and European mapping because we use this thin fuel here, so it's all the small parts is different. So it's for sure not the same, and I feel it's harder to go home and race than what it is to go from here and overseas, because it's easier with stud and everything. It's harder to go without. In a few hours there's the finals coming, so any thoughts and any plans for the finals? No, I'm just gonna do my job, and like I'm always telling the boring stuff, I can only focus on myself, and yeah, that's what I'm doing. And I know I should be fast if I'm doing what I should be doing, and hope the Tom feels good all the way through. And at 15 minutes plus 2 laps, it's a lot of stuff is gonna happen, and hoping for better hole shots today than yesterday. Yesterday I had really bad hole shots and needed to work my way up, and it really stretched it out the first couple laps. So yeah, Aki's sled was just ripping yesterday. So I don't hope he's gonna be too far when I get up there. So I don't need to charge the whole race. But yeah, I'm ready for it. It will be fun. Let's see what happens. Yeah, we'll see. On se nopea liikkeessään, pakko sanoa kyllä. Että on kaveri kyllä aika vilhakka noissa omissa liikkeissään, kun hän tulee nyt sitten muutaman tunnin varoitusajalla tänne Suomeen Joensuuhun ja ei muuta kuin neulat pois peukalosta ja vetoja suomeksi sanottuna, niin aika mielenkiintoista. No, sitä se on aina välillä tuolla snowcrosssin parissa. Vilkastaan hei vähän myöskin nyt sitten tuohon lauantai-päivään kokonaisuudessaan, ennen kaikkea tuohon myös EM-luokkaan, eli EM-luokat ajettiin kuitenkin, ja sitähän voidaan tietysti Suomessa vähän verrata tuohon Pro Lite-kuvioon. 2 finaalierää, josta nyt sitten Atte Vanhatalo ponkasi sieltä ensimmäisen voiton itselleen, Ollila toisesta, ja nyt sitten, ja Niklas Ollila nousi lopulta EM-luokan kokonaiskilpailun voittoon, ja Lehtisalon Ville toiseksi, ja Vanhatalon Atte sit vuorostaan kolmanneksi, niin tämä oli kyllä sellaista niin kuin suomalaisjuhlaa. Tämä on niin kuin, tätä on noterattu ihan muuallakin, että niin kuin aivan täyttä timanttia kyllä saa tommonen top 3 sinne sitten EM-luokkaan. Ja Lehtisalon Villellä oli hyvän näköisiä näyttöjä kyllä siellä jo perjantaina ja lauantaina, mutta jotain siinä nyt sitten tapahtui, että nuoremmat tuli Lehti Villen ohitse. En tiedä, mitä siellä on sitten kokonaisuudessaan tapahtunut, mutta todella hyvä ja mielenkiintoinen EM-luokka kyllä kaikin puolin. No, mennään pääluokkaan, MM-luokkaan, ja nyt ensin lähdetään kuuntelemaan tuossa 2 haastattelua, eli otetaan tunnelmat nyt ensimmäisen finaalikierroksen jälkeen, ja Elias Issoili todella väkevällä ajolla siihen ensimmäiseen finaaliin sai Pihle Aki sai piettyä hetken aikaa nyt sitten Eliasta takana, mutta lopulta sitten 4 kierroksen jälkeen Pihle joutui vähän antautumaan siinä omalla tavallaan ja päästämään nyt sitten kaveri ohi, koska kaveri oli nopeampi, mutta nyt mennään kuuntelemaan ekan finaalin fiilikset Aki Pihlajalta ja sen jälkeen myöskin sitten Miika Lammilta. Siellä oli Miikalla vähän hässäkkää. Joo, no pikkusen heikottaa tässä vielä, tai tuntuu jo ennen erää, että ei kyllä niinku pysty täysillä tykittämään. Ja voimat kyllä loppu siinä muutaman keikan jälkeen, koitin piettää Issolia takana, mutta toki lujaa tuli ja ei niinku pystynyt vastaan siihen vauhtiin, mutta nyt kun eilen oli se 5 minuuttia oli vähän hankala, niin nyt oli tarkoitus vaan, että säästelee voimia sen 15 minuuttia. Ja ei yhtään tiennyt, että ketä siellä takana on, niin piti kuitenkin piettää semmoinen vauhti päällä, mutta oli raju rataa ja
otettiin kyllä miehestä ja kelekasta mittaa. Että kyllä siinä hiki tuli ja voimat loppu ja ihan kunnon kilparata, sanotaanko näin. Ensimmäinen finaali nyt tässä kohtaa ajettu. Minkälaisella fiiliksellä Joensuun MM:ssä? No, hyvillä ja huonoilla. Ei tuo finaali oikein nyt ei lähtenyt niin, jos halunnut. Taisi olla 7. Pientä ongelmaa oli tuossa kytkimeen kanssa meillä. Meni varmaan vettä sinne ja kiersi sitten yli ja alkoi boaille tuo vehe, mutta ei voi mitään, pitäisi parantaa tuohon lähtöön. Miten tuo ensimmäinen alkueräpäivä? Siellä oli kuitenkin ihan hyvän näköistä vauhtia. No joo, eka erässä heti voltti ja siitä on hyvä kuvakin Instagramissa. Ja toisessa erässä oli sitten toinen ja Iisoli voitti sen, että en kovin huonolle kaverille hävinnyt siinä. Että se ihan hyvä kulku oli. No minkälaisella fiiliksellä nyt sitten toiseen finaaliin pisteitä pitäisi saada maksimi kerättyä? No joo, koetaan nyt tankkailla, että se on aika raskas tuo vartierä ajaa, mutta koetaan nyt syödä ja ottaa vähän iisisti ja kerätä energiaa tuohon toiseen lähtöön. No pientä häsmäkkää siellä nyt sitten oli kyllä Lammilla, mikä oli todella harmillista, että kaveri on kuitenkin kovassa kunnossa ja kelkka on ainakin tähän mennessä toiminut todella hyvin ja hienoja tuloksia tältä vuodelta Lammilla on, mutta sellaista se snowcrossin välillä on. No, nyt mennään sitten ihan itse MM-finaaleihin. Hyvän näköistä kilvan ajoa, todella raivoisaa meininkiä ja voitto kuitenkin pääluokasta Elias Ishoilille, mutta Aki Pihlaja ajoi kyllä hyvän ajon. Hän ei ollut ihan täysin kunnossa, kuten aikaisemmin kertokin tuossa, ja pientä flunssaa ja muuta tällaista vastaavaa siellä kuitenkin on, niin se on aina nihkeetä. Ja Topi Rinne, vitsiläinen mikä äijä, 3. nyt sitten kokonaistuloksissa ensimmäisen MM-osakilpailun osalta, niin onneksi olkoon kyllä Rinteen Topille, on kyllä väkevä kaveri, ei voi muuta sanoa, voi on raju kaveri. Mutta myöskin naisten luokan MM ensimmäisen osakilpailun voittaja täältä kotikylältä Saga Forssell. Onneksi olkoon ylivoimainen voitto, pelkkää tolppaa aika lähelle ja samalla se totta kai myöskin MM-sarjan johtoon ja kiinnittää itsensä nyt sitten mahdollisesti jopa maailmanmestaruustitteliin. Vielä on 2 osakilpailua jäljellä, mitä tahansa voi tapahtua, mutta nyt näyttää kyllä Saakan osalta tosi kovalta kaudelta, että tykkään kyllä katsoa Saakan ajamista, se on hienoa, se on hallittu, se on ehkä saatu kuitenkin nyt sitä semmoista pientä höntyylyä ja muuta pois, niin oi vitsillään, aika magea. Ja EM-puolella sitten nyt sitten Niklas Ollilalla tällä hetkellä hyvin pisteitä ja pullat uudessa ennen kuin lähdetään sitten heidän kanssaan mahdollisesti tuohon Ruotsin osakilpailuun, tai ainakin he lähtee. Minä en välttämättä meistä koskaan tiedä. Ostakaa tarpeeksi mertsiä, niin päästään sitten myöskin tonne Ruotsiin kuvaamaan, tai Turkki. No ei vainaskaan. Mutta hei, mennään kuuntelemaan nyt Topi Rinteen, Aki Pihlajan ja Elias Ishoilin haastattelut tähän väliin suoraan tuosta voiton jälkeen pressitilaisuudesta, ja sen jälkeen otetaan vielä Saga Forssellin haastattelu, ja sitten lyödään tämä jakso pakettiin. Topi ensimmäiset takana. Nyt oli vähän kovassa porukassa siellä, mutta kuitenkin 3. tänään. Minkälainen viikonloppu takana? No, kisat meni oikein hyvin, että ei olisi kyllä itse uskonut, että menee noin hyvin. Ja se oli todella kaukana kyllä tavoitteesta oli tämä kisa. Ja no, nyt kerta meni näin hyvin, niin lähdetään tavoittelemaan samaa Turkkiin ja Ruottiin. Että hyvillä mielillä lähdetään Turkkiin ja Ruottiin. Rata näytti suhteellisen raskaalta ja tuossa kerettiin sen verran jutella, että taisi pikkasen polvistakin jo tuntua. Niin kumpi erä finaaleista oli pahempi? No kyllä se ensimmäinen oli huomattavasti pahempi, että siinä vähän löysäs liikaa, niin sitä jotenkin tuntui paljon raskaammalta. Mutta toinen erä, kun veti täpöillä alusta loppuun asti, niin tuntui ainakin, että jakso paljon paremmin ajaa.
Ei muuta kuin kohti Turkkia. Sinne kyllä. Aki Pihlaja tänään kakkospaikka nyt sitten MM:istä. Onko Turkissa tulossa revanssi vai minkälaisella fiiliksellä? No joo, totta kai pyritään olemaan vähän paremmassa kunnossa, että sanotaanko näin, että ei ehkä ihan täydessä isussa ollut nyt, ettei niinku pystynyt lähteä haastamaan, kun Elias meni ohi, niin tai tajusin, että ei ole niinku tarvetta nyt alkaa tykittää täysillä, ettei satu virheitä, mutta vaikka olisi ihan täydessä kunnossa ollutkin, niin olisi ollut hankala kyllä haastaa Eliasta. Elias on kuitenkin nopein kaveri tällä hetkellä tässä snowcrossissa, niin sille sitten ei niinku huonolle hävinnyt, mutta toki se olisi ollut mukavaa, että olisi pystynyt vähän paremmin haastamaan. Puhuttiin aikaisemmin, että haluat testata samalla vähän sitä jenkkivauhtia nyt Eliaksella, niin onko se vaan nyt sit ihan hillittömän paljon kovempi? Sanoit, että se on nopeampia kavereita. No joo, siis kyllähän Elias johti sitä sarjaa siihen mennessä ennen kuin loukkasi itsensä, että sanotaanko, että kyllä se Elias on se mittari, että kenet pitää voittaa, jos haluaa jenkeissäkin pärjätä. Että ei siinä sen kummempaa. Millaisella fiiliksellä nyt sitten Turkin reissulla? No hyvillä fiiliksillä, että kelekka on valmiina ja saa ottaa vähän rauhallisemmin tuon rassauksen suhteen nyt tässä pari viikkoa. Että saa keskittyä tuohon harrasteluun ja vähän tehdä semmoista ohjeistreeniä ja perheen kanssakin viettää paremmin aikaa. So, Elias, you won the first round. How does it feel? No, it feels amazing, of course, after the injury and everything, and new comeback, and felt good on the sled, so I'm happy where I'm at, and couldn't have been more excited. You were behind in the first final, only 3 rounds from Aki, so how does it feel to pass by that guy? No, it feels awesome. It was a lot of places out there that it was actually possible to pass, and I felt good, and I was sitting behind him, and could overtake and kind of get a little bit of gap and then take it from there. And actually, if we are right, you're the first guy in Finland who passes by the Aki Pihlaja. So this season, and actually almost the last season, so you must be happy about it. No, for sure, and Aki have been a specialist on this type of tracks, and I was teammate with in the States as well, and he was super fast over there, and but on these conditions he have always been super good because he rides on this a lot, so it's a trophy on its own to pass Aki out there on those conditions. So any plans for the World Championship round in Turkey or Sweden? We will see. The plan was gonna take this weekend and see where we're at, and I'm shipping my sled to Turkey, and then let's see how next weekend race goes in the States at the RX, and if I'm flying back to Turkey for that round, or if I'm staying in the States doing that race. So I'm not 100% sure yet, but it kind of feels exciting to go for the World Championship title as well. No mutta Joensuun kotikisat on nyt takana ja pelkkää tolppaa käytännössä. Minkälaisella fiiliksellä nyt heti eka osakilpailuvuoton jälkeen? Totta kai tosi hyvillä fiiliksillä, ei olisi voinut paremmin mennä, sanotaanko näin, että totta kai paljon paineita niskassa, mutta pitää olla tosi ylpeä myös itsestä, miten ne osaa sitten myös kääntää sillä tavalla vahvuudeksi ja osata myös sulkea kaikki pois. Jonssoni antoi aika kovan vastuksen kuitenkin, mutta sieltä vaan ykköspaikka suvereenilla erillä, niin miten sä oot valmistautunut siihen, kun Jonssoni tulee kuitenkin vastaan siellä Turkissa? No vielä ei ole kerennyt, että lähdetään tässä välissä nollaamaan ja sitten voidaan miettiä uudelleen. Kiitos. Kiitos. No nyt on taputeltu sitten tuo ensimmäinen osakilpailu täällä Joensuussa ja kyllä siis tämä on yhtä suomalaisjuhlaa, ei voi muuta sanoa, on upeata. Ja haasteita nyt edelleenkin luo se, että kun Isoinen tuossa aikaisemmin sanoikin, että hän ei ole ihan varma, pääseekö hän tuonne Turkkiin, koska tietysti Jenkeissä on yhtä aikaa kilpailu, se on hänen pääduuni kuitenkin ajaa siellä, että pääseekö nyt sitten mahdollisesti
Turkkiin ollenkaan, niin se jää nyt sitten nähtäväksi, vai onko tässä Topilla ja Akilla sitten etulyöntiasema. MM-sarjahan jatkuu nyt sitten seuraavaksi tuolla Turkissa 15. ja 16. maaliskuuta, eli ihan tuota pikkaa, 1,5 viikon päästä. Ja sinne taas maailman parhaat kuljettajat painaa nyt sitten Turkkiin asti. Kelkat on lähetetty sinne jo ja katsotaan, saadaanko suomalaismenestystä sitten vielä lisää tuolta Turkista ja tuleeko sieltä nyt mahdollisesti sitten voittoa, koska isoilin saapuminen Turkki on vielä tässä kohtaa epävarma. No, se selvinnee 1,5 viikon päästä. Hei, pysykää kuulolla, tilatkaa kanavaa, seuraa meikäläistä somessa, tee ihan mitä kommentoi, klikkaile peukkuja ylös alas, se auttaa aina. Ja muistakaa käydä pyörähtää tekstiilimyynti.fi. Sieltä löytyy verkkokaupasta Snowcross Season tuotteet, niin käykää kuittaamassa muutaman sitten itsellenne ja käyttäkää sitä SEASON 5 koodia. Ensi viikolla taas mennään tarinamuodossa, katsotaan kuka meillä on ensi viikolla sitten vieraana ja totta kai myöskin katsotaan Snowcross viikkoa mahdollisesti pikkasen läpi. Kiva kun olit mukana ja ei muuta kuin ensi viikko. Moi moi.